tämä ihana grilliplatteri on saanut inspiraatiota Välimereltä. Mehevää grillattua possua ja naudanfilettä, chorizoa, kasviksia, halloumia ja hummusta. Hummusta varten valuta kikherneet, lisää valkosipuli, öljy, suola ja pippuri ja sekoita tehosekoittimessa tasaiseksi. Siirrä hummus kulhoon ja viimeistele öljyllä ja paprikajauheella. Pujota tomaatit liotettuihin grillitikkuihin ja viipaloi halloumi. Grilla ekana naudan nopea ja murea grillifile, kääri se folion vetäytymään ja grilla sillä aikaa vielä maatiaspossun tomaattipesto filepihvit, chorizot, pikkupaprikat, tomaattivartaat ja halloumi. Lämmitä viimeisenä pitaleivät grillissä. Viipaloi grillifile, pihvit ja makkarat valmiiksi ja halkaise pitaleivät. Kokoa platteri isolle tarjottimelle tai uunipeltille. Laita hummus yhteen nurkkaan, oliveja vastakkaiseen. Sitten lihat ja makkarat, pitaleivät, tomaatit, halloumi ja paprika. Viimeistele yrteillä, mintta tai basilika sopii ihanasti, samoin myös tzatziki. Tää sopii täydellisesti grillijuhliin tai ihan vaan perheen tai ystävien kanssa jaettavaksi.